Tervetuloa, kun itse tekee vlogin pariin. Tällä kertaa meillä on aiheena esikasvatus ja muutenkin siis vihannesten viljely. Ja mä oon tässä just para-aikaa koulimassa purjoa. Ja sitten me myös samaan aikaan yhdessä katsotaan tietokoneelta kekseliäistä nikkaria. Suosittelen. Vai mitä? On se ihan hauska. Kekseliäsnikkari, suosikkiohjelmamme. Ja mitäs mä muuta kertoisin tästä meidän viljelyhommasta. Eli meillä on tulossa nyt 17 erilaista tomaattia. Ja niitäkin varmaan paljonhan taimia olisi, pari sataa tomaatin tainta. Sitten on paprikaa. Sitä joku kahta erilaista. Sitten on muutamaa erilaista kasvihuonekurkkua. Sitten on ainakin 3 erilaista vesimeloonia. Mitäs muuta meillä on nyt jo tulossa? Kesäkukkia. Kesäkukas mä yleensä viljelen itse sen takia, että mä tykkään tosi paljon kukista ja niiden kasvattaminen itse on todella paljon halvempaa, koska mä oon kerännyt myös osan, tai suurimman osan siemenistä itse talteen viime vuonna. Joo. Ja nyt tämä taimikasvatus alkaa olla siis siinä pisteessä, että pitää koulia isompiin purkkeihin. Ja tästä puheenmäärästä huomaa, että tämä, siis jos meillä tämä omavaraisuus on jotenkin jakaantunut, niin tämä vihannesviljely on ehkä niin kuin tässä esikasvatusvaiheessa mun heinien. Se varmaan aika pitkälti on. Kyllä. Eli kouliminen tarkoittaa sitten sitä, että nämä pikku taimet niin erotellaan toisistaan, kun mä oon kylvänyt ne tommoseen isoon looraan, missä ne vähitellen tappaa toisensa, kun niillä ei ole riittävästi elintilaa. Ja nämä on tosiaan ihan luikkuja nämä taimet tässä vaiheessa. Näin. Ja sitten mä yritän teen tänne reijän tänne purkkiin ja yritän saada tän niin, että tuo juuri ei joudu mutkalle, vaan varovasti eikä taitu. Et juuri ei taitu eikä tämä itse kasvikat tässä taitu. Mä unohdin tuossa näitä taimia kertoillessani siitä, että mitä kaikkea meillä kasvaa. Mä unohdin tosiaan, Tanellahan on tuolla kessuviljelmä. Haluatko sä kertoa sun kessuista? No en mä tiedä, eipä näissä nyt toistaiseksi on vielä mitään. Ei suurta sanottavaa. Suurta sanottavaa on, että nekin varmaan jossain vaiheessa pitäisi koulia. Ja sitten niistä ehkä tulee jotain. Tässä on tässä esikasvatushommassa, niin tämähän ei ole muuten vaivalloista siis ollenkaan. Tai sinällä on pieni vaiva luonnollisesti. Mutta suurin ongelma tässä koko hommassa on se, että pitäisi saada tilaa tälle koko hommalle. Että missä nämä kaikki saa niinku. Nämä tarvii auringonvaloa totta kai. Pimeydessä harva kasvi kasvaa. Koko kämppä näyttää niinku semmoiset puutarhan esiasteelta. Tai mikä kasvihuoneen esiasteelta. Meillä on tässä siis ideana tehdä tällaiset hyllyt silleen, että me saadaan kaikki noin meidän esikasvatetut pienet taimit vähän muuallekin kuin tuonne meidän ruokailutilaan, koska sieltä alkaa kerta kaikkiaan loppumaan tila kesken. Eli ideana olisi se, että me saataisiin tuohon seinille kasvuvalojen alle näitä taimia sitten laitettua. Jes, eli aika hyvin saatiin nyt kuntoon tämä homma, että me saatiin tänne tosi paljon taimia mahtumaan näiden valojen alle. Tää kasvaa esimerkiksi Tanen kessuviljelmät, tomaattia. Sitten täällä alhaalla on tulossa fenkolia ja noita lehtikaaleja ja sitten on lisää tomaatteja totta kai. Pakollinen aitauskuva, koska jos ne seuraajat, jotka seuraa mua Instagramissa, niin tietää, että 90% meidän ajasta menee aitaamiseen. Lopuksi vielä katsaus meidän tänne potageeriaan, eli tänne meidän kasvuviljelylaatikko puutarhaan. Täällä meillä on Vipusen päivätoiminnan porukkaa jeesailemassa mua puutarhatöissä. Vielä me ei olla istutettu mitään, kun me odotetaan itse asiassa multalastia. Ja me ollaan vähän siivoiltu paikkoja nyt tässä. Ja tehty vähän näitä kesäkukkahommia. Eli ollaan
ollaan potitettu multaa ja koulittu kesäkukkia ihanassa ilmassa. Tosi kiva päästä näihin puutarhahommiin myös asiakkaiden kanssa. Jes, sellainen katsaus tällä kertaa meidän puutarhaan.